Visa Koivu on yksi omia ehdottomia suosikkeja näissä korumateriaaleissa. Käytän sitä tosi paljon. Ja tämä visakkokoru on yksi niistä, joka on kulkenut minun matkassa ihan tämän tarinan alusta lähtien. Visakko tehdään visakoivusta, visakoivukuutioista. Kuutiot on sentti kertaa sentti kertaa sentti. Ja ne on jokainen oma uniikki yksilönsä, eli se puun kuvio vaihtelee joka ainoassa kuutiossa. Se voi olla hyvin tumma, erikoisen näköinen tai sitten tämmöinen vaalea, jossa on vaan vähän kuvio. Visakkoja on saatavilla yhdellä kuutiolla, tupla on kahdella kuutiolla ja tripla on kolmella kuutiolla. Tupla ja tripla molemmat koostuu sekä näistä visakoivukuutioista että myöskin sterlinghopea helmistä, jota on täällä kuutioiden välissä. Ja se pujotetaan sitten hopea korupiikkiin. Ne koukut on 925 sterlinghopea. Hyvin tuommoinen erikoisen näköinen. Tämä kuutio muotona vaatii kyllä kantajalta aika paljon rohkeutta. Se on vähän tämmöinen erikoinen muoto. Mutta sitten kun sitä oppii käyttämään, niin se on kyllä semmoinen, mikä antaa särmää siihen omaan asuun monella tapaa. Tämä on visakko tripla.